Apua. Apua. Joo, eli moi kaikille. Apua, miksi mä pidän tätä? Joo, eli nyt mä siis availen vähän lahjoja. Ja Ei oo vielä, mutta ne on tullut. äiti, voitko olla vähän hiljempaa? No eikös ne nyt ruppees tekemään sitä? Joo, se puhuu tuossa mun jonkun tyvinässä. Ja joo, nyt mä avaan 10 lahjaa. Ja ensimmäistä on sellaiselta, en mä uskalla, sellaiset kuin Viivi. Oi vitsi. Joo, eli okei, kiitos. Ihan hienot hiukset. Mulla oli joskus tollaiset, mutta ei oo enää. Mä annoin sen varmaan jollekin, mutta kiitos, ne on ihan kivat. Tässä on Viivi. Ja kiitos. Ja apua, mä nyt riehun tässä. Joo, sit on taas Viivi. Oi kiitti, toi on ihan sikasekin siisti. Tai tosi kivan näköinen. Sitten on sellaiselta kuin Jamvara. Apua, näitä mainoksia, ilmoituksia tulee äsken. Kiitti. Tässä on Jamvara. Mä puhun ihan sika hiljaa, koska mä olen kipeä, niin... joo, eli tässä on Jamvara. Joo, kiitti. Se on sieltä kuin Vedar. Ai, mä unohdin pistää tonne. Roosa lähetti moi. Apua. Moi. Kuvaan. YT. Video. Ja jos oli lähettänyt, niin Vedar on antanut. Aika siisti. Eli tässä on sellainen kuin Vedar. Sitten on syyskuulla, mutta ne on sitten 7. Vähän kauemmin. Siinä. Joo, sori Vedar, mä näytin sitä tosiaan. Sitten on mä en osaa sanoa tätä kutie. Ei se missä tiedä vielä syyskuussa. Kiitti. Ai sä halus antaa ton takas, okei. Mikä? Jep, okei. Mun puoli sekoilee. No niin, mutta katsopas ihan pirruppe. Oli yhden. 89. Mut siellä ei. Vielä. No februaripuisto Esa katsoo ainakin. Joo, mä unohdin laittaa tonne kuvaan. Enpä mä jaksa laittaa. Okei, no mä laitan sen nopeen. Ei viesteihin. Hei. Pois. Mä lähetin sulle sen jo. Ei tarvitse laittaa kysymysmerkkiä. Ei, sori. En osaa. Mun kädet tärisee. Mä nyt käyn. Tää lagaa. Tai en mä tiedä. Mä en jaksa nyt. Mä laitan tän tosi nopea. Tai no yritän. Lol. Ärsyttävää. No niin. Kuvaan. Noin. Joo, tossa, no niin, no joo. Joo, no niin, moi. Mä lähetän takaisin. Koko oikeesti. Koko. Miksi toi laittaa tohon? Mä laitan vain XD. Joo, Roosa. Mä huomasin. Joo, eli tässä on... En mä osaa sanoa sitä nimeä. Mikä kuti? Mun hiukset! Tässä on kuti. En mä osaa sanoa sitä nimeä. Sori. No hei. Lapsi äkkiä katsomaan. Eli Daisy
121. Lähetti mulle viestin. No hei Tuve, pitäkää mua kamuks. Joku 2.3. Nimi Daisy. Juu. Älä minä äiti! Se on yhtäkkiä. Olin. En oo enää. No niin, tule. En tule. Jos et haise pahalle. Äiti! Mikä sulla on? Onko teho? Mikä? Kiitos. Sitten henkilöltä. Mä sain sieltä. Kiitos. Ja sitten tässä on hän. Tuuren. Ja tässä. Hei, meetkö sinä Tuuli? Siirty pois. No niin, joo tässä. Kiitos. Käytös hotellin sauna sisäkorjaus. Hei, mikä tää on? Aletaan tällainen niinku lumitausta. Kiitos. Vielä Tuuren. Kiitos. Ja sitten Kiitos. Kiitos. Toi on tällainen joku maski, kavaimaski tai joku tällainen. Tässä on Kiitos. Thanks. Ja, joo. Ja. What. Ei oo vielä videoita, niin sitä ei Videi. No, onko se nyt pakko on se video? Ei oo vielä videoita, niin sitä ei löydy, joo. Ja joo, kiitos kaikille, ketkä annoitte lahjoja. Tää video taas olla tässä nähdään seuraavassa videossa. Moikka!